Shalom uvraha, rauhaa ja siunausta. Olette sydämellisesti tervetulleet tähän meidän oikeastaan juhla-Israeli-iltaan, koska olemme saaneet vieraan vähän kauempaa. Tervetuloa Paula Junttila, juutalaistyöntekijä eri puolilta maailmaa. Tosin nyt hän tuli Turusta, kun on loma. Ei se olekaan loma-aika nyt vai? Suomen jakso menossa. Mutta et oot sydämellisesti tervetullut. Ja musiikissa meillä palvelee Marjo Kotiranta. Tervetuloa. Tosi hieno sekin, että sulle nyt sopii. Ja aloitamme niin, että Marjo laulaa ensin meille kaksi laulua. Joo, tervehdys tuolta Porin Hyvelästä. Sieltä tulin ja laulan tämmöisiä aika uusia psalmilauluja, että tekstit on psalmeja. Ja aloitan psalmilla 24 sieltä muutamasta jakeesta. Tulee kirkkauden punin.
Sitten toinen. Tätä mä en ole varmaan vielä koskaan esittänytkään, että tämä on kesällä, viime kesänä syntynyt psalmiin 68. Ja nimeksi tuli Kuulkaa. Kiitos näistä jo. Kyllä ne on niin koskettavia. Mä haluan lukea myöskin Vanhan testamentin puolelta Jeremian kirjasta luvusta 31. Kaukaa ilmestyy minulle Herra, iankaikkisella rakkaudella minä olen sinua rakastanut. Sen tähden minä olen vetänyt sinua puoleeni armosta. Minä rakennan sinut jälleen, ja sinä tulet rakennetuksi, neitsyt Israel. Sinä kaunistat itsesi jälleen käsirummuillasi, ja lähdet iloitsevaisten karkeloon. Sinä istutat jälleen viinitarhoja Samarian vuorille. Ne, jotka istuttavat, saavat korjata hedelmätkin, sillä päivä on tuleva, jolloin vartijat huutavat Efraimin vuorella, nouskaa, lähtekäämme Sioniin, Herran meidän Jumalamme tykö. Sillä näin sanoo Herra, riemuitkaa iloiten Jaakobista, kohottakaa riemu huuto hänelle, joka on kansojen pää. Kuuluttakaa,
Kiittäkää ja sanokaa, auta Herra kansaasi Israelin jäännöstä. Katso, minä tuon heidät pohjoisesta maasta, kokoan heidät maan perimmiltä ääriltä. Viimeisen jakeen, niin kuin osa huomasi, niin mä jätin kesken ihan tarkoituksella. Vaan tämä, että me elämme todella tätä aikaa, jolloin Jumala kokoaa omaa valittua kansansa sinne omaan maahansa. Ja viime aikoina tuon sodan takia niin olemme saaneet ymmärtää, että kuinka se vuosittainen muuttajien määrä on ollut todella suuri. Että sen lisäksi, että siunaamme muuten Israelia, sen hallitusta ja viranomaisia, sen armeijaa, rukoilemme rajoille varjelusta, niin sen lisäksi on varmaan syytä rukoilla, Jumala auttaa heitä rakentamaan asutusta niin, että nämä kaikki tuhannet, jotka vuosittain muuttaa, voivat asettua asumaan sinne luvattuun maahan, isiensä perintömaahan. Että se olkoon meille semmoinen sydämen rukous kaiken muun Israel-rukouksen lisäksi. Se on semmoinen käytännön asia, mutta todella tärkeä. Ei tarvitse telttoihin majoittaa niin kuin oli Golda Meirin aikana. Telttoihin jouduttiin sijoittamaan. Mutta rukoilemme yhdessä tähän alkuun ja jatketaan sitten musiikilla. Israelin pyhä, Jeshua HaMashiachin nimessä me haluamme kumartaa päämme pyhän Jumalan edessä ja rukoilla, Herra, ensinnäkin suurta siunausta sinne Israelin maahan kaikkiin käytännön asioihin, sinne politiikan kiemuroihin, sinne terveydenhoitopuolelle, koulutuksen puolelle, kaikkiin koteihin siunausta ja kaikkien kansanryhmien keskelle pelastavaa armoasi, Herra. Niin juutalaisten, arabien, beduiinien ja druusien ja vielä muidenkin, jos muita on. Herra, anna herätyksen tulet Israelin maa-alueelle. Syttyä oikein niin, että Herra, se muuttaa ihan sitä yhteiskunnan ilmapiiriä. Kiitos, että saamme siunata Even Israel-seurakuntaa, joka on Harjavallan helluntai-seurakunnan ystävyysseurakunta, niin erityisesti tietysti meidän sydämellä. Mutta siunaamme myös kaikkia muita messiaanisia seurakuntia. Ja Herra, anna heille semmoinen evankelioimisnäky oman kansansa keskellä. Kiitos Jeesus, että jäät olemaan keskellämme ja siunaat tämän tilaisuutemme loppuun asti. Nimesi kiitokseksi. Aamen. Ja Marjo voisi laulaa pari laulua ja sitten annamme Paulalle sen jälkeen puheenvuoron. Hän kertoo sitten, sanotaanko elämäntarinaa vai työsarkaa. Sitten se on varmaan molempia. Valitsin tähän vähän surumieliset tai vähän tämmöiset, kun meillä kaikilla on ahdistuksia ja mitä, ettei kaikki ole aina pelkkää ilonpäivää, niin psalmista 80 tulee tämä seuraava. Ja se on syntynyt jossakin siinä vaiheessa, kun koronaa rupesi tulemaan ja oli vähän semmoista, kaikki oli erikseen itsekseen ja niin kuin jos muistatte, niin tämmöisessä vaiheessa mä tän olen sitten saanut. Ole
antanut syödäksemme kyynelleipää. Sitten tämä seuraava on psalmista 55. Kyyhkysen siivet ja vähän niin kuin mä oon paljon ollut laulamassa noille Ukrainan pakolaisille ja tuntuu, että siellä tämä on oikein tarvittu. Että tämä on niin kuin Daavidin psalmi, jonka hän teki semmoisessa tilanteessa, kun ystävä pettää. Illoin aamuin keskellä päivää sydän hakkaa. Rinnassani. Illoin aamuin keskellä päivää kuuntele Jumalani. Jos saisin kyyhkysen siivet, lähtisin lentoon, lentoon. Jos saisin kyyhkysen siivet, lähtisin lentoon, lentoon.
Etsisin lepopaikan, pakenisin kauas, majailisin autiomaassa. Kiiruhtaisin turvapaikkaan suojaan, turvapaikkaan suojaan myrskytuulelta. Jos saisin kyyhkysen siivet, lähtisin lentoon, lentoon. Jos saisin kyyhkysen siivet, lähtisin lentoon, lentoon. Etsisin lepopaikan, pakenisin kauas, majailisin autiomaassa. Kiiruhtaisin turvapaikkaan suojaan, turvapaikkaan suojaan myrskytuulelta. Illoin aamuin keskellä päivää sydän hakkaa rinnassani. Illoin aamuin keskellä päivää kuuntele Jumalani. Illoin aamuin keskellä päivää huokailen ja valitan. Illoin aamuin keskellä päivää tiedän Jumalan kuuntelevan. Kiitos Marjo, aivan ihania lauluja. Ja kiitos Anneli pitkästä yhteistyöstä ja nyt minä pääsen tutustumaan sinun yhteistyökumppaneihisi, kiitos Herralle. Kerta kaikkiaan niin mä oon kuullut täältä hyviä uutisia ja todella niin monen otteeseen on tullut myös ihan konkreettisesti apua esimerkiksi holokaustivanhuksille, joiden parissa olen työskennellyt. Ja olen sydämellisesti kiitollinen kerta kaikkiaan niin kaikille teille, jotka olette olleet tässä työssä mukana. Ja jos ette vielä ole olleet mukana, niin nytkin voi ruveta tekemään työtä Israelin ja juutalaisten hyväksi. Eli mä oon tosiaan Paula Junttila. Nimi tulee tuolta pohjoisesta. Huvittavaa on se, että mun isäni, niin, joka on kotoisin niin, vanhasta Sallasta, joka jäi Venäjälle ja siksi hän joutui pikkupoikana evakkoon, niin hänen sukunimensä on Junttila. Ja sitten niin minun äitini on Pohjanmaalta, Rantsilasta, ja hänen sukunimensä on Junttila, joten hänestä tuli tupla Junttila. Ja sitten kun mun vanhemmat yhdessä vaiheessa muutti Turkuun kaupunkiin, niin he muuttivat sukunimensä Lahtelaksi, mutta nyt minä olen sitten vaan tämmöinen Junttila. onneksi tuolla ensinnäkin Junttilahan oli ennen arvostettu nimi, ja nykyään sitten tämä Juntti-sana ei ole kovin suosiossa, mutta niin ulkomaillahan kukaan ei ymmärrä, mitä se tarkoittaa, joten mitäpä tuota hyvää nimeä muuttamaan miksikään toiseksi, vai mitä? Joo, mun vanhemmat niin asuivat Pelkosen niemellä silloin, kun äiti oli raskaana, mä olin esikoinen, ja mä oon aina ollut niin epäkäytännöllinen, että mä en edes tiennyt, että miten sieltä kohdusta tullaan ulos. Niin minä tulin mahdollisimman hankalassa asennossa ja äiti joutui synnyttämään mut Oulussa. Ja vaikka hän ei silloin ollut vielä uudesti syntynyt, niin hän lupasi just mennessään synnytyssalin, että jos syntyvä lapsi on terve, niin Jumala saa tehdä sen lapsen elämällä mitä haluaa. Ja Jumala kuuli sen rukouksen ja ilmeisesti Jumalalla oli puutetta juutalaisten parissa työskentelevistä, koska minä pohjoisen tyttö, jolla ei ollut mitään tekemistä juutalaisten kanssa,
niin hän kutsui minut juutalaistyöhön. Ja vieläpä moneen eri maahan, niin että viimeisen 25 vuoden aikana olen enemmän asunut ulkomailla kuin Suomessa ja 4 eri maassa, niin ensin olin opiskelemassa Englannissa lähetyskoulussa 2 vuotta. Ja sitten niin, en vielä nuorena tyttönä, vaan vähän myöhemmin sitten oli semmoiset valmisteluvaiheet ennen kuin pääsin sitten lähetystyötiellä niin kuin selkeästi eteenpäin. Ja sitten sieltä käsin olin Moskovassa juutalaiset Jeesukselle -järjestön harjoittelussa ja Lontoossa sain myös harjoittelua niin juutalaistyöstä. Ja sitä ennen olin toki tehnyt niin Suomesta käsin niin Israelin aktioita monta kertaa ja vähän tuonne Itä-Eurooppaankin. Mutta sitten varsinainen ensimmäinen työkausi oli Israelissa. Ja siellä sitten niin tutustuin Anneliinkin aika alkuvaiheessa. Eli työskentelin maahanmuuttajien parissa, jotka suurin osa olivat tietysti entisestä Neuvostoliitosta, mutta sitten alkoi loppuvaiheessa niin tulla myös niin eteläisestä Amerikasta, niin Argentiinasta ja Chilestä ja muista näistä maista alkoi tulla espanjankielisiä maahanmuuttajia. Ja sitten vähän myöhemmässä vaiheessa Jumala vei minut työhön holokaustivanhusten pariin eri puolilla Israelia semmoisen tiimiin. Ja se oli erityistä työtä, että vaikka ne oli hirveän vaikeita kuunnella ne heidän tarinansa, niin sitten oli ihana nähdä, että vaikka meidän tiimissä kukaan me ei oltu mitään psykologeja, niin Jumala käytti meitä tuomaan lohdutusta niille vanhuksille. Ja siinä vaiheessa kanssa saatiin apua Suomesta eri puolilta ja myös tältä taholta. Kaikille niille, jotka olette jo siinä vaiheessa olleet mukana ja eri vuosina mukana näissä kuvioissa, niin sydämelliset kiitokset vielä jälleen. Ja Herra palkitkoon teidän uhrautuvaisuutenne. Ja sitten niin, kun asuttuani kaikkiaan ja palveltuani kaikkiaan 10 vuotta, niin tärkeä asia tietysti, että minä palvelin siellä Even Israel-seurakunnassa, joka on teidän niin kuin, lähetyskohteenne ensin Blummien aikana ja sitten Lemeskien aikana. Ja sitten kun mulla tuli 10 vuotta täyteen, niin minä niin kuin luulin, että Jumala järjestää jonkun ihmeen kautta minulle vielä viisumin. Aina kun rukoilin sen asian puolesta, niin oli semmoinen ihmeellinen pyhän hengen väreily, oli, että mä tulkitsen sen niin, että tulee ihme, ja vaikka niin kuin inhimillisesti ajattelen, ei ollut mahdollisuutta enää jäädä Israeliin, niin joku ihme tapahtuu. Ja sitten kun niin, joudunkin lähtemään Israelista, niin mä olin yllättynyt, että hetkinen, mutta kyllä se oli Herrasta se rauha, mutta minä tulkitsin sen väärin. Nimittäin Jumala puhui minulle muutama päivä ennen Israelista lähtöä, että minä tulen palvelemaan häntä hänen omaisuuskansassa parissa Euroopassa. Ja kiitos Jumalalle, ei ole masennus iskenyt, vaikka minä silloin, kun en saanut enää viisumia Israelissa, niin ajattelin, että nyt minulla tulee depressio, mutta ei ole ollut masennusta, sillä elämä on hyvin mielenkiintoista, kun saa tehdä Jumalan työtä ja hänen omaisuuskansassa parissa. Niin minä koen sen etuoikeutena ja sitten Jumala johdatti, mä en nyt hirveän pitkästi kerro, niin johdatti minut Saksaan. Nimittäin oli tapahtunut semmoinen kummallinen käänne, että vaikka israelilaiset monet ihan ymmärrettävistä syistä oli suorastaan vannonneet, että he ei ikinä matkusta Saksaan sen holokaustihistorian tähden, niin sitten kuitenkin jossain vaiheessa niin israelilaiset kiinnostuivat Berliinistä niin, että sinne alkoi tulla hirveästi turisteja Israelista ja sitten niin jopa tuli paljon. Israelin suurlähetystö Saksassa arvioi, että yhdessä vaiheessa 20 000 israelilaista asui jopa niin kuin enemmän tai vähemmän tilapäisesti niin Berliinissä. Ja nyt siellä sitten niin Saksassa on semmoinen järjestö kuin Beit Sar Shalom, joka on niin kuin, tarkoittaa rauhanruhtinan talo, ja se on tämmöinen messianinen lähetysjärjestö, ja sen on perustanut Ukrainan juutalainen Vladimir Pikman, niin hän tuli evankelioimaan Venäjän juutalaisia Saksaan, nimittäin eivät kaikki, niin kuin tiedätte, niin silloin kun Neuvostoliitto romahti, niin ei kaikki venäjänkieliset juutalaiset niin Israelin lähtenyt eikä Amerikkaan, vaan monet menivät myös Saksaan. Ja
sen työn tuloksena oli syntynyt messianisia seurakuntia eri puolille Saksaa ja Berliiniin myös. Mutta tämä oli niin uusi ilmiö, tämä israelilaisten tulo Berliiniin, että heillä ei ollut vielä ketään. Ja Jumala sitten minut johdatti sinne. Ja kiitos Jumalalle, että vaikka tunsin hirveätä heikkoutta, että miten ihmeessä minä saan siellä mitään aikaan, niin Jumalan armosta kuitenkin niin sitten sinne syntyi työ israelilaisten, hebreankielisten israelilaisten parin Berliiniin. Ja sitten Jumala järjesti, niin ensin tuntui, ettei työtovereita ole ollenkaan, ja sitten niitä alkoi tulla enemmän kuin osasi odottaa. Kyllä esirukouksessa on voima, koska minulle oli rukoiltu työtovereita ja työn jatkajia, niin niitähän alkoi tulla sitten niin paljon, että minä olin ihan ihmeissäni ja tajusin, että nyt minua ei enää täällä tarvita. Oli reilut 4 vuotta kulunut siitä Berliinin muuttamisesta, ja sitten Jumala johdatti minut Varsovaan. Ja taas mä olin yllättynyt, että hetkinen, miten tämmöisen paikkaan. Ja mutta niin nyt oli, israelilaiset, ne on kovia matkustamaan. Ja ne on myös kovia shoppailemaan, tekemään ostoksia. Ja, ja kun ne sitten niin keksi, että niin, Puolassa on uudenaikaisia ostoskeskuksia, joista saa paljon halvemmalla tavaraa kuin Israelista tai monesta muusta maasta, niin heitä alkoi tulla valtavasti. Parhaimmillaan oli niin 7 koneellista tuli niin Israelista päivässä turisteja, mutta se shoppailu ei ollut ainut syy, vaan toinen syy oli se, että tiedättekö, että ennen holokaustia, ennen toista maailmansotaa, niin Puolassa asui maailman toiseksi suurin juutalaisyhteisö. Yhdysvalloissa oli kaikista suurin ja toiseksi suurin oli Puolassa. Ja valitettavasti tietysti holokaustin takia niin hirveän suuri osa niistä juutalaisista sai surmansa, mutta oli niitä, jotka pelastuivat, tai oli niitä, jotka olivat älynneet lähteä sieltä ennen toista maailmansotaa Israeliin. Ja näin ollen hirveän suurella osalla Israelin kansalaisista on niin ainakin yksi isovanhemmista on Puolan juutalainen. Ja niinpä he ovat sitten niin innostuivat myös tulemaan Puolaan niin kuin tutkimaan oman sukunsa niin syntyseutuja ja vierailemaan niin kuin jopa 3 polvessa niin sukupolvessa niin vierailemaan siellä heidän oman sukunsa niin syntyseuduilla. Ja Jumala johdatti sitten minut ensin Puolassa niin tekemään tällaista työtä. Kuinka moni teistä on käynyt joskus Varsovassa? On joitakin käynyt. Ja ehkä olette käyneet siellä juutalaisen historian museossa, eli Polinissa. Siellä on upea museo, niin joka on suomalaisten arkkitehtien Lahdelma ja Mahlamäki suunnittelema. Ja se museo on saanut monia palkintoja. Ja siellä käy paljon juutalaisia vierailijoita, käy tietysti muitakin. Ja Jumala järjesti niin, että syntyi semmoinen puolalaisten tiimi, jonka kanssa minä saatoin evankelioida. Jumala antoi selkeän strategian, miten me saatoimme toimia siinä museon edessä, evankelioida ilman, että museon väki olisi meitä karkottanut. Ja me saimme tehdä sitä työtä, kunnes alkoi tämä pandemia. Ja sitten mä ajattelin, että voi hyvänen aika, että mitäs mä nyt teen? No mä en ollut tietenkään ainut, joka kyseli semmoista siinä vaiheessa. Jumala järjesti sitten mulle esimerkiksi semmoisen työn, että mä saatoin opettaa venäjänkielisiä Israelissa asuvia vanhuksia, heille opettaa Raamattua. On se muuten jännä, että suomalainen opettaa juutalaisille Raamattua. Oli netin kautta erilaisia työmuotoja, mutta eihän mun olisi sen takia tarvinnut asua siellä Varsovassa. Niin sitten minun otti yhteyttä niin Avi Snyder, joka on itse New Yorkin juutalainen, ja kun hän nuorena miehenä tuli uskoon, niin siitä oli oksat poissa. Nimittäin niin hän muistuttaa mun mielestä Paavalia, että hän on perustanut juutalaistyötä niin eri puolille entistä Neuvostoliittoa. Hän on juutalaiset Jeesukselle järjestön johtajia ja pioneereja. Ja
minulla oli kunnia olla hänen niin kuin harjoittelussaan. Hän oli minun ohjaajani niin 2 kuukautta Moskovassa siinä vaiheessa, kun minä vasta opiskelin juutalaistyötä. Ja hän tiesi minun muuttaneen Puolaan, ja hän oli järjestämässä just silloin pandemian alkaessa, niin hänellä oli suunnitelma järjestää evankeliumiskampanja, johon tulee juutalaisia eri maista, ja jotka yhdessä meidän ei-juutalaisten kristittyjen kanssa evankelioi Varsovassa sitten niin kaikkia, keitä nyt siellä kohtaa, tietysti puolalaisia ja nyt sitten viime aikoina on tietysti hyvin paljon ukrainalaisia ja turisteja ja niin edelleen. No, pandemia tietysti vähän vaikeutti sitä hommaa, että viime vuonna elokuussa se toteutui pienemmällä mittakaavalla kuin mitä oltiin ajateltu, mutta nyt toinen osa tänä vuonna elokuun lopulla, niin se toteutui sitten jo aika suurena. Jotenkin siinä on erityistä, se kampanjan nimi on, että niin elämä kuolleista. Ja se kuvaa sitä, että juutalaiset, Jeesuksen uskovat juutalaiset palaavat evankelioimaan semmoisille paikoille, joissa paljon heidän kansansa on kuollut holokaustin aikana. Että he tulevat julistamaan evankeliumia, ja heitä kyllä kuunnellaan sitten, koska se on niin erikoista puolalaisistakin, että juutalaiset uskoo Jeesukseen ja tulee niin kuin vaikka Amerikasta. Ja meillä oli juutalaisia Amerikasta, Englannista, Israelista, Unkarista ja Ukrainasta niin julistamassa meidän kanssa evankeliumia. Tässä tämän kokouksen lopussa, jos teille ei ennestään tule tämmöinen Fidan Israelin ja juutalaistyön uutiset, niin saatte tämmöisen mukanne, ja halutessanne voitte myös tilata, se on ilmainen ja tulee 3 kertaa vuodessa. Ja täällä sitten ekasi aukeamalla on minun juttu, josta voitte pikkusen lisää lukea tuosta Varsovan kampanjasta, jos se teitte kiinnostaa. No sitten vuosi sitten, kun minä olin vielä sitten niin Varsovassa tosiaan viime kesään asti, niin mun isäni, sairas iäkäs isäni, kysyi, että Paula, milloin sä tuut seuraavan kerran Suomeen pidemmäksi aikaa? Ja mä tajusin, että Jumala puhui hänen kauttaan. Ja näin sitten, niin kun tiesin, että mulla tulee 5 vuotta täyteen Puolassa nyt kesällä, niin minun pitää tulla Suomeen vähän pidemmäksi aikaa. Ja mä oon siis Helsingin lähetysseurakunnan lähetti ollut jo yli 20 vuotta. Ja mä ajattelin, että okei, että jos mä tuun puoleksi vuodeksi, niin mitä mä tuun täällä tekemään, että en mä voi odottaa, että lähetysseurakunta maksaa minulle pelkästään siitä, että mä tapaan niin kuin vanhempiani. Ja sitten tuli tämä ajatus, että minä voisin niin kiertää seurakunnissa, ja siksi olen tänään täällä teidän luonanne. Ja sitten vielä lopuksi tämän uutiskatsauksen lopuksi niin kerron teille, että mä oon yli 30 vuotta rukoillut kielillä, tai siis yksi niistä Pyhän Hengen vaikuttamista kielistä on se, että niin semmoinen niin kuin romaaninen kieli, joka muistuttaa ranskaa. Ja koska mä osaan pikkusen ranskaa ja osaan vähän enemmän espanjaa, niin mä erotan sieltä joitakin sanoja, mitä mä sanon kielillä. Ja mä olin kiinnittänyt huomiota, ajatelkaa, yli 30 vuoden ajan, silloin tällöin kiinnitti huomiota, että mä sanon jotain semmoista kuin quatre vision, joka tarkoittaa 4 näkyä. Ja mä en koskaan tiennyt, mitä ne 4 näkyä on. Tuleeko Jumala antamaan mulle jotain 4 näkyä vai onko ne jotain lopuajan näkyjä, mutta en tiennyt, kunnes nyt lokakuun alussa olin Turun helluntaiseurakunnassa ja oli aivan ihana kokous. Ja siinä sitten lopussa ehtoollisen jälkeen niin itsekseni rukoilin kielillä, ja sitten mä ajattelin, että hetkinen, sanoinko mä äsken, että 4 näkyä, 3 on toteutunut. Ja se oli 5 pisteen vinkki, koska mä hoksasin, että ne on Jumalan työnäyt minulle, että ensimmäinen oli Israel, toinen oli Saksa, 3. oli Puola, ja Jumalalla on vielä mulle joku työnäky. Ja mä olen tosi innoissani lähdössä taas sitten, ja nyt tiedän jo varmuudella, että se tulee olemaan jossain päin Itä-Eurooppaa. Voi olla, että minä jo tiedän, mikä se on, mutta koska ei ole vielä varmaa, niin
odotan vielä varmistusta, niin en voi vielä paljastaa teille tätä salaisuutta. Mutta rukoilkaa, että Herra vahvistaa ja myös, että hän antaa työtovereita. Jos se on se kenttä, mitä mä nyt ajattelen, niin työtovereista on puutetta ja enhän mä nyt ihan yksin voi sitä työtä tehdä. Eli työtovereita pyytäisin ylipäänsä juutalaistyön puolesta rukoilemaan niin kuin työntekijöitä. Nimittäin jos tiedätte sen Joosua-projektin, joka on kartoittanut, niin myös Euroopassa, niin mitä eri kansallisuuksia on eri maissa. Niin kun katsoo niitä Euroopan juutalaisia, niin siellä Joosua-projektissa, niin siinä on semmoinen asteikko, että jos on tumman vihreä, niin hengellinen tilanne sen kansanryhmän parissa on hyvä. Ja jos on kirkkaan punainen, niin se on erittäin huono. Niin melkein kaikissa Euroopan maissa se hengellinen mittari juutalaisten kohdalla on kirkkaan punainen, eli he ovat saavuttamattomia kansanryhmiä. Ukrainassa muuten on vaalean vihreä. Ukrainassa on ollut herätystä, mutta melkein kaikissa muissa Euroopan maissa niin on valtava tarve vielä juutalaistyöntekijöistä. Ja siksi varmaan Jumala kutsui minut silloin, kun äiti oli luvannut, että jos syntyvä lapsi on terve, niin Jumala saa tehdä sen lapsen elämässä mitä haluaa. Ja sitten vähän myöhemmin jaan teille sanaa. Se on sitten hauskaa toi, kun hän puhuu tästä juutalaisevankelioinnista, niin huomasitte, että hän on niin valtava innostunut. Hän ihan hehkuu, kun hän saa puhua. Missä tahansa, se on ihan sama. Mä oon aina kertonutkin, että se on niin täysin sitä juutalaisrakkautta, mutta myös se, että saa jakaa sanaa evankeliumia juutalaisille. Herra on kyllä kastanut hänet tämmöisellä armon ja rakkauden hengellä. Nyt tälle työlle me tulemme kantamaan nyt heti uhrimme poikkeuksellisesti. Seurakunnassamme tuemme juutalaistyötä Fidan kautta tähän. Se oli se muutos. Anteeksi, joo. Fidan kautta, joo. Siellä on suuri holokaustvanhusten juhla järjestetään Budapestissa. Ja se vaatii varoja. Milloin se olika? Se on 26. päivä maaliskuuta. Kevään. Joo. Ja Niina Ostrom on lähdössä. Joo, Niina Ostrom menee sinne. Ja sitten Eero ja toi Valtialat siis on siellä. Ja nyt. Krögeri. Ja Krögeri Harri ja hänen vaimo. Tekemässä juutalaistyötä ja järjestävät tätä juhlaa, mutta ei mikään järjesty ilman varoja. Niin tähän nyt poikkeuksellisesti annamme tukemme tänään. Herra, siunatkoon tämä. Ja sitten, tuleeko Marjo laulamaan, niin kannetaan samalla uhri. Kaksi laulua saako? Psalmi 46, siitä on tämä teksti. Lakatkaa te huolehtimasta, lakatkaa te huolehtimasta, tietäkää, että minä olen Jumala. Lakatkaa te huolehtimasta, lakatkaa te huolehtimasta, tietäkää.
Sitten tulee sellainen, kun tuo Anneli soitti minulle joskus ehkä kuukausi sitten, ja siinä puhelussa hän ehdotti, että voisi olla joku Hallel-psalmi, jos mulla vaan olisi. Sitten mä luin ne Hallel-psalmit, eikä mulla ollut niihin mitään laulua. Mutta seuraavana päivänä sitten, kun mä uudestaan ne luin, niin sitten ihan sieltä lopusta tuli semmoinen kuin Hoosianna. Ja nyt mä ihmettelenkin tätä, että kun onkin just se hetki, että lauletaan sitä Hoosiannaa, niin semmoinen laulu syntyi. En ole tätä vielä esittänyt. No niin, sanani tälle illalle on se, että minä en häpeä evankeliumia. Ja te muistatte, kuka tämän kirjoitti tai sanoi. Mutta ajattelkaa, että kyseessä oli entinen fariseus. Kun Saulus Tarsolainen oli nuori, niin evankeliumi ei ollut hänelle ilosanoma, vaan se oli väärä oppi. Josta oli päästävä eroon. Se herätti hänessä raivoa. Hänen elämänsä missioksi tuli se, että hän oli valmis menemään minne hyvänsä ja etsimään käsinsä ne juutalaiset. Ottakaa huomioon, että siihen aikaan vielä Jeesukseen uskovat kaikki
melkein kaikki olivat juutalaisia. Hän oli valmis menemään minne hyvänsä ja vangitsemaan näitä Jeesukseen uskovia juutalaisia. Siitä opista oli saatava loppu, se oli hänen ajatuksensa. Ja nyt niin luetaan apostolin tekojen 26. luku, mitä Paavali kertoo kuningas Agrippalle menneisyydestään. Eli apostolien teot 26, jakeet 9-11. Minäkin luulin, että minun tulee ankarasti vastustaa Jeesus Nasaretilaisen nimeä. Niin minä teinkin Jerusalemissa. Saatuani ylipapeilta valtuudet suljin monia pyhiä vankiloihin, ja kun heitä tapettiin, äänestin sen puolesta. Kaikkialla synagogissa minä usein yritin rankaisemalla pakottaa heidät pilkkaamaan Jeesusta. Menin niin pitkälle raivoissani heitä vastaan, että vainosin heitä aina ulkomaiden kaupunkeihin asti. Ja näin tapahtui, kunnes hän oli matkalla sinne Damaskokseen. Nyt niin, mä oon joskus ihmetellyt sitä mielessäni, että miten Saulus Tarsolainen, miten hän tuli uskoon, että kun että etsivä löytää, mutta hänhän ei etsinyt. Hän luuli olevansa 100-prosenttisesti oikeassa, niin ei hän etsinyt totuutta. Mutta sitten niin voi olla, että se oli Pyhä Henki, joka antoi mulle vastauksen tähän kysymykseen. Nimittäin Jeesushan oli opettanut, että meidän, hänen opetuslastensa, pitää rukoilla vainojiemme puolesta. Ja varmaan uskovat siihen aikaan sitten rukoilivat Saulus Tarsolaisen puolesta, koska hän oli nimekkäimpiä, ellei kaikista kuuluisin, niin näistä vainojista. Niin hän sai varmaan paljon rukouksia osakseen. Voi olla, että myös Ananias-niminen mies, tämä Ananias, joka asui Damaskoksessa, voi olla, että hänkin oli rukoillut Sauluksen puolesta, mutta ei ollut kuitenkaan uskonut, että Saulus voisi tulla uskoon. Kuinka monesti mekin rukoilemme jonkin asian tai jonkin ihmisen uskontulon puolesta, mutta meillä ei oikein riitä usko, että se voisi tapahtua. Ja Jumala toisinaan yllättää meidät, että se tapahtuu. Ja nyt sitten niin Ananias oli siellä Damaskuksen kaupungissa. Emme tiedä, tiesikö hän, että Saulus Tarsolainen oli matkalla juuri heidän kaupunkinsa. Mutta hän oli totta kai kuullut Saulus Tarsolaisesta. Ja voi olla, että oli peloissaankin. No rukouksessa ollessaan, niin Herra puhuu hänelle, että Ananias, Ananias. Ja hän vastasi niin kuin siihen kuuluu vastata, Herra, tässä olen. Herra totta kai tiesi, että Ananias oli siinä. Se tässä olen, hän tarkoittaa sitten, että tässä olen valmiina palvelemaan sinua. Mutta sitten kun Herra antoi kehotuksen mennä tiettyyn osoitteeseen, panemaan kädet Saulus Tarsolaisen päälle ja rukoilemaan hänen puolestaan, niin Ananias yritti niin kuin taivuttaa Jumalaa, että tämä ei ole oikein hyvä ajatus, että olemme kuulleet siitä miehestä sitä ja tätä ja niin edelleen. Sillä Ananias ei tiennyt, että tuo mies, Saulus Tarsolainen, oli muuttunut täysin. Ja se lupaus, minkä jo profeetta Hesekiel luvussa 36 toi Israelille, että hän tulee ottamaan kivisydämen pois heidän sisimmästään ja antamaan heille lihasydämen, antamaan uuden sydämen, antamaan pyhän henkensä heidän sisimpäänsä, niin Saulus Tarsolaisen kohdalla se oli jo muuttunut todeksi. Ja niinpä Ananias sitten meni kuuliaisena hänen luokseen, ja tiedämme, mitä siinä tapahtui, että niin Saulus Tarsolainen sai uudestaan näkökykynsä takaisin, mutta hän oli saanut myös hengellisen näkökyvyn fyysisen lisäksi. Ja hän kävi kasteella, hän täyttyi pyhällä hengellä, hän söi vähän ruokaa, ja mitäs hän sitten teki? Musta nämä on niin ihanat jakeet. Mä niin kuin koetan kuvitella, millaista oli olla, kun Saulus Tarsolainen menee sinne synagogaan nyt sitten. Ja apostolin teot 9. luku, jakeet 20-22.
Heti hän alkoi saarnata synagogissa. Huom, tässä on monikko, eli siellä Damaskuksessa oli sen verran juutalaisia, että siellä oli monia synagogia. Heti hän alkoi saarnata synagogissa Jeesusta julistaen, että hän on Jumalan poika. Oli pikkusen saarnan aihe muuttunut. Kaikki kuulijat hämmästyivät ja sanoivat, eikö juuri tämä tuhonnut Jerusalemissa niitä, jotka huutavat avuksi tätä nimeä? Eikö hän ole tullut tännekin viedäkseen heidät vangittuina ylipappien käsiin? Mutta Saulus sai yhä enemmän voimaa ja hän saattoi Damaskoksessa asuvat juutalaiset ymmälleen näyttäen toteen, että Jeesus on Messias. Ja nyt niin se, miten tämä jatkuu, tämä roomalaiskirje 1 ja 16. Minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Niin nyt Saulus Tarsolainen oli kokenut sen omassa elämässään, mikä voima on evankeliumissa. On semmoinen Simojoen kiva laulu, että evankeliumi, ilosanomamme on, evankeliumi murtaa vaikka kallion. Mutta kallion murtaminen, jos siihen on kunnon välineet, niin se on helppoa. Mutta miten murtaa ihmissydän? Miten niin kuin johdattaa ihminen pelastukseen? Niin se ei olekaan niin helppoa. Jos henkilö on ateisti tai joku äärimuslimi tai uskonnollinen juutalainen tai vaikkapa ihan tavallinen suomalainen nimikristitty. Mutta evankeliumi on Jumalan voima ja se on pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Ensin juutalaiselle ja sitten myös kreikkalaiselle ja kreikkalainen, kuten tiedämme tässä, pitää sisällään meidät kaikki muut. Ja nyt sitten niin jostain syystä, niin kun tätä kuuluisaa jaetta siteerataan joko jossakin kirjassa tai muussa kirjoituksessa tai puheessa tai saarnassa, niin hirveän usein jätetään tämä loppu lukematta. Ikään kuin sillä, ehkä sitä ei ymmärretä, että mitä se tarkoittaa, että juutalaiselle ensin sitten kreikkalaiselle. Hirveän usein jätetään se siteeraamatta. Ja varmaan se johtuu siitäkin, että kristikuntaan on päässyt semmoisia harhaoppeja tässä suhteessa. Ja yksi niistä on semmoinen, että niin ajatellaan, että juutalaisilla on oma tapansa pelastua. Että he voivat pelastua noudattamalla Mooseksen lakia ja me ei-juutalaiset pelastumme Jeesuksen uhrikuoleman kautta. Mutta sehän on täyttä. Miksi nyt kutsuisi? Sehän on täysin niin kuin roskaa. Eli koska Jeesus itse sanoi, juutalainen Jeesus sanoi juutalaisille opetuslapsilleen, että ei kukaan tule isän tykö muuta kuin minun kauttani. Ja sitten helluntain jälkeen niin juutalainen Pietari sanoi juutalaisille johtajille, että uskonnollisille johtajille, että ei ole muuta nimeä annettu taivaalla ihmiselle, missä meidän pitää pelastumaan. Ja sitä paitsi, kirjoittaahan Paavali itse myös, että ja jälleen juutalainen Paavali kirjoittaa siitä, että niin emme me voi pelastua lain kautta, että lain kautta tulee synnin tunto. Joten on täysin väärä oppi, että mukamas juutalaisilla olisi jokin muu tie. Ei ole muuta tietä kuin Jeesus. No sitten on toinen semmoinen oppi, että mukamas niin Jumala on täysin hyljännyt Israelin ja nyt sitten niin kirkko tai seurakunta niin korvaa Israelin ja se on yhtä lailla täyttä roskaa. Paavali kirjoittaa tässä roomalaiskirjassa 11. luku ja 1. ja että kysyn siis, eikä Jumala ole hyljännyt kansansa, ei tietenkään, ja tämä ei tietenkään ole alkukielessä hyvin voimakas sana, ei missään tapauksessa ja vieläkin vielä paljon voimakkaampi. Jumala ei niin kuin kutsumustaan kadu, eikä armolahjojansa, ja se kohta roomalaiskirjassa, jota monesti siteerataan muussa yhteydessä, alun perin tarkoittaa sitä, että Jumala ei sitä juutalaisen kansan kutsumista kadu, eikä niitä armolahjoja, mitä hän on heille antanut.
No sitten kolmas harhaoppi on se, että juutalaiset kyllä pelastuvat, mutta se tapahtuu päivien lopulla. Ja meidän ei tarvitse niin tehdä sen eteen mitään, kun he joka tapauksessa kansana pelastuvat. Mutta mitä se tapahtuu niille juutalaisille, esimerkiksi niille holokaustista pelastuneille, jotka eivät ole kuulleet evankeliumia? Kuinka he voivat kuulla, jos ei ole ketään julistaja, ja kuinka kukaan voi julistaa, ellei ketään lähetetä? Kyllä niin juutalaiset, jotka elää nyt, niin kyllä heidän pitää kuulla evankeliumia. Että Sakarian kirjassa 12. luku ja 10. jae on se ihana kohta, että Jumala on luvannut, että hän vuodattaa armon ja rukouksen hengen Jerusalemin asukasten päälle, ja he katsovat häneen, jonka he ovat lävistäneet, ja että heille sinä päivänä on oleva avoin lähde kaikkia syntiä ja saastaa vastaan. Siis mahtavaa, että se päivä on tulossa, mutta sitä ennen evankeliumia pitää viedä myös juutalaisille, ja juutalaisille ensin. Itse asiassa niin on hyvin vähän semmoisia lähetysjärjestöjä loppujen lopuksi suhteessa maailmassa, jotka vie evankeliumia juutalaisille. Monesti niin ei ainoastaan, että ei viedä ensiksi juutalaisille, vaan ei viedä juutalaisille ollenkaan, ei edes viimeiseksi. Niin juutalaisten pitää kuulla evankeliumi. No sitten Saksassa on tämmöinen opetus hyvin saanut valtaan, niin ihan uudesti syntyneiden uskovien kristittyjenkin parissa, että juutalaiset on niin paljon kärsinyt holokaustin aikana kristittyjen käsissä, että heitä ei pidä nyt vaivata sitten enempää, että ei heitä pidä loukata sillä, että me julistamme heille evankeliumia. Mutta tämä Vladimir Pikman, tämä ukraina-juutalainen Jeesukseen uskova, jonka kanssa olin työyhteydessä Saksassa, niin hän sanoi näin, että se on antisemitismiä, jos me emme evankelioi juutalaisia. Nimittäin mikä sinun elämässäsi, ajattelepa hetki, mikä sinun elämässäsi on se suurin siunaus, jonka olet saanut? Oletan, että te, jotka olette aviossa onnellisesti, niin ehkä hääpäivä oli semmoinen aivan erityinen. Tai te, joilla on lapsia, niin ehkä se, että on syntynyt lapsi tai on syntynyt lapsenlapsi tai joku tämmöinen. Mutta kyllä me uudesti syntyneinä uskovina, niin eikö se päivä, kun me tulimme tuntemaan elävän Jumalan Jeesuksen kautta, niin eikö se ole se suurin siunaus? Ja kyllä se on se sama siunaus juutalaisille ja ne, jotka on tulleet jo uskoon, niin kuin tämä Vladimir Pikman tai sitten se Avi Schneider, niin heistä näkee, mikä valtava siunaus se on, että he ovat tulleet tuntemaan Jeesuksen. No sitten on vielä semmoinen juttu, että kun me toimimme yhteistyössä, olemme Israelin ystäviä tavalla tai toisella, olemme juutalaisten ystäviä, niin sitten voi herätä semmoinen niin kuin pelko siinä, että kun on näin hyvä suhde, niin ei oikein niin kuin uskalla sitten puhua evankeliumia, ja mitä kauemmin sitä niin kuin viivyttää sitä, niin sitä kauemmin siinä sitä vaikeampaa se on. Kyllä mä ymmärrän, että on tilanteita, että että ei voi niin kuin heti mennä, ja täytyy tehdä se taidolla, ja täytyy tehdä se rakkaudella, eikä sillä tavalla, että miksi te juutalaiset ette usko Jeesukseen, niin tämä ei ole se tapa toimia. Jos haluaa ja on mahdollisuus juutalaisia toimia, niin on hyvä vähän opiskella asiaa. Esimerkiksi Davar-kurssit on semmoisia hyviä kursseja, joilla pääsee sitten vähän saa käsitystä, millä tavalla juutalaisia evankelioidaan. Mutta itse asiassa juutalaisille, niin ei heille ole niin vaikea kuunnella evankeliumia meiltä kuin toiselta juutalaiselta. Nimittäin vieläkin monet juutalaiset ajattelee, että joku heistä, joka on alkanut uskoa Jeesukseen, on luopio ja ei halua kuunnella semmoista. Mutta sitten kun he pitää itsestään selvänä vaikka, että suomalaiset on kristittyjä, kun he ei tiedä, mikä on tosikristityn ja nimikristityn ero, niin heistä on ihan luonnollista, että me uskotaan Jeesukseen. Ja jos me sitten niin kuin taidollisesti Jumalan antamalla viisaudella ja Pyhän Hengen niin kuin avulla niin lähestytään heitä, että tiedätkö, että mä oon ikuisesti kiitollinen juutalaisille, koska, ja sitten jatkatte. Ja se on israelilaiset on hirveän uteliaita, että jos te saatte heidät jotenkin uteliaiksi, niin silloin se on hyvä aloitus. Ja se, että meidät on kutsuttu niin herättämään kateutta heissä, että he ajattelevat hetkinen,
vaikka tuo Helvi ja Annelia, että miten ne niin kuin loistaa semmoista valoa ja miten ne tuntee tämä Israelin Jumalan, meidän Jumalamme niin hyvin ja miten ne tuntee meidän kirjoitukset sieltä profeetoistakin niin hyvin. Se niin kuin pistää heidät miettimään, että hetkinen, pitäisikö heidänkin vähän lukea Raamattua ja mikä tämä oman nimi on. Joo, ja sitten vielä niin lopuksi haluaisin sanoa muutaman sanan. Tämä juutalaistyön kutsu tuli mulle Jesajan kirjaa lukiessa. Ensimmäinen luku, johon mä pysähdyin ja hämmästyin, oli se Jesaja 40, että lohduttakaa, lohduttakaa minun kansaani. Ja minä tajusin, että hyvänen aika, Jumala on kutsunut minut lohduttamaan juutalaisia. Ja silloin jo nuorena tyttönä, 19-vuotiaana arvasin, että se tulee käsittämään myös holokaustista pelastuneita. Ja sitten kun mä jatkoin Jesajan lukemista siitä eteenpäin, niin monet kohdat tekivät vaikutuksen, mutta kun mä tulin Jesaja 53, niin sitten mä, että hyvänen aika. Miten täällä on niin selvä todistus Jeesuksen kuolemasta ja uhrista? Miten juutalaiset ei usko Jeesukseen? Mutta nyt mä palaan vielä siihen Jesajaan hetkeksi, kun tässähän sitten samassa luvussa, niin pikkusen myöhemmin on kolmannesta jakeesta eteenpäin, niin kuuluu nämä tunnetut sanat. Huutavan ääni kuuluu, raivatkaa autiomaahan tie Herralle, tasoittakaa arolle valtatie meidän Jumalallemme. Jokainen laakso korotettakoon, jokainen vuori ja kukkula alennettakoon, koleikoista tulkoon tasankoja ja louhikoista tasaista maata. Ja te varmaan muistatte, että se oli Johannes Kastaja, joka näitä sanoja siteerasi. Ne on kaikissa neljässä evankeliumissa mainittu jossakin muodossa se, että se liittyy Johannes Kastajaan. Sitten kun mä luin Luukkaan ensimmäisestä luvusta yhtä semmoista mielikohtaa, niin kun Sakaria, Johannes Kastajan isä, täyttyy Pyhällä Hengellä, ja sitten hän sanoo hyvin kauniita sanoja Pyhässä Hengessä, ja sitten eli Luukas 1, jakeet 76 ja 77. Ja sinua lapsi, siis Johannes Kastaja, kutsutaan korkeimman profeetaksi, sillä sinä käyt Herran edellä valmistaaksesi hänelle tien, että hänen kansansa voisi tuntea pelastuksen syntien anteeksi saamisessa. Huomatkaa, tässäkin se suuri siunaus on siinä, että juutalainen kansa, Israelin kansa, voi tuntea pelastuksen syntien anteeksi antamisessa. Ja siksi Johannes Kastaja oli kutsuttu tähän tehtävään. Ja nyt me vietämme adventtia tänä viikonloppuna, tämä Jesaja 40, sehän jatkuu tuossa viidennessä jakeessa. Herran kunnia ilmestyy. Herran kunnia tarkoittaa Messiasta. Messias ilmestyy. Kaikki liha saa sen nähdä, eli kaikki ihmiset saavat nähdä Messiaan, sillä Herran suu on puhunut. Ja siinä mulla tuli mieleen, että kun tässä oli niin kuin Johannes Kastajan tehtävä oli niin kuin valmistaa tietä tulevalle kuninkaiden kuninkaalle, niin kuin ennen aikaan valmistettiin semmoinen valtatie niin jollekin kuninkaalle, joka tulee vierailemaan, niin nyt sitten, että voisiko olla niin, että me ollaan niin kuin Johannes Kastajan niin kuin seuraajia, koska monet Raamatun profetiat, niin nehän niin kuin toteutuu ainakin kahdessa eri vaiheessa. Ja nyt ensimmäisessä vaiheessa toteutui tämä, että Johannes Kastaja valmisti tietä Messiaan tulolle, mutta nyt sitten tuo jae, joka äsken luettiin, Herran kunnia ilmestyy, kaikki liha saa sen nähdä, niin sehän ei ole vielä toteutunut, vaan se toteutuu sitten, kun Jeesus tulee toisen kerran. Ja jälleen tarvitaan niitä, jotka valmistaa tietä. Ja mä ajattelin, että ollaanko me uskovat sitten kaikki niin kuin semmoisessa, että meidän tehtävä on valmistaa sitä tietä. Ja sitten joku teistä saattaa ajatella, että, ja minäkin ajattelin ensin, että onko se vähän liian rohkea niin kuin tämmöinen johtopäätös. Mutta sitten tuli mieleen, niin ja joku teistä voi ajatella, että eihän minua nyt voi mihinkään Johannes Kastajan verrata. Mutta nämä merkilliset sanat, Jeesuksen sanat, Luukas 7, tähän minä päätän sitten, Luukas 7, ja kun Jeesus puhuu Johannes Kastajasta, Luukas 7, jakeet 27,
Hän on se, josta on kirjoitettu, minä lähetän sanan saattajani sinun edellesi, hän valmistaa tien sinun eteesi. Minä sanon teille, ei ole naisista syntyneiden joukossa ketään suurempaa kuin Johannes, mutta vähäisin Jumalan valtakunnassa on suurempi kuin hän. Ja se oli minulle vahvistus, että todellakin Jumala on meidät kaikki omat lapsensa kutsunut valmistamaan tietä sille, että Herran kunnia ilmestyy. Ja tiedä, vaikka se ilmestyisi varsin pian, koska maailmassa on semmoinen sekasorto ja hätä. Joten astutaan kaikki rohkeasti siihen tehtävään, mihin Jumala on itse kunkin meistä kutsunut. Se tehtävä voi vähän vaihdella, mutta kuitenkin, että siinä ajatuksena on se, että me poistetaan esteitä sydämistä Jeesuksen tulon tieltä, muun muassa rukouksin ja evankelioimalla ja rakkauden teoin. Myös juutalaisten sydämistä, sillä Jeesus tulee, kun he toivottavat Jeesuksen tervetulleeksi. Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Kiitos teille ja minä sitten tilaisuuden lopussa jaan niille, jotka haluaa, niin tuota lehteä, että siitä saa myös sitten rukousaiheita. Niin. Joo, totta kai. Joo, taivaallinen Isä, kiitos Herra. Mä kiitän siitä, että täällä on täällä on koolla sinun omiasi, jotka ovat sinulle äärettömän arvokkaita, halleluja. Ja kiitos Herra rakas, että niin sinulla on jokaiselle meille tehtävä. Kiitos Herra rakas näistä ystävistä, joille sä oot antanut rakkauden sinun omaa kansasi kohtaan, ja se on laittanut heidät myös rukoilemaan ja uhraamaan, ja jotkut heistä myös lähtemään ihan evankelioimismatkoille Venäjälle aikaisemmin, tai majoittamaan ja tekemään erinäköisiä asioita. Kiitos Herra jokaisesta heistä, ja Herra, mä rukoilen, että sä rohkaiset heitä, ja sulla on uutta annettavaa heille. Niin kuin sulla on minulle se neljäs näky, niin sinulla on heillekin jotain uutta näkyä myös entisen lisäksi. Kiitos Jeesus rakas, että puhut jokaiselle heistä, ja Herra, auta meitä yhdessä valmistamaan tietä sinun tulollesi, Jeesus Messias. Jeesus, tee työtäsi meidän sydämessämme. Auta meitä todella täyttämään se oma tehtävämme. Tässä olen, niin kuin se Ananias Damaskoksessa sanoin, tässä olen Herra. Tässä me olemme. Puhu heille, meille Herra, ja anna meille tehtäviä sinun omaisuuskansasi parhaaksi ja myös oman kansamme, kukin meistä oman kansamme parhaaksi ja muiden kansojen parhaaksi. Jeesuksen, Messian nimessä, amen. Mutta ennen muuta siunaamme myös Israeli vielä ennen kuin lähdemme pois. Siunataan uhria, sen jälkeen rukoon siunataan Israel. Ja sitten Marjo laulaa meille vielä semmoisen hyvän siunaavan laulun. Ja kun siunataan uhri, niin rukoillaan myös niiden Budapestin holokausti vanhusten puolesta. Joo. Joo. Siellä tehtävän työn puolesta. Joo, se onkin unohtunut pitkäksi aikaa, mutta joku vuosi sitten rukoiltiin usein. Se on tärkeä. Kiitos elävä Jeesus, että me saadaan todella siunata tämä uhri tuo holokaust-vanhusten työhön. Siihen juhlaan, jota heitä varten valmistetaan ja evankeliumisen viemistä heille nimenomaan. Ja Jeesus rakas, pelasta heitä. Kiitos, että sä rakastat heitä ja haluat nähdä heidät siellä luonasi kerran. Ja kiitos, että annat oikeat sanat ja rakkauden asenteen niille, jotka siellä paikan päällä Budapestissa työtä tekee näiden holokaust-vanhusten keskuudessa. Kiitos, että siunaat heitä. Ja Herra, sinä korjaat hyvän sadon kunnia nimellesi. Ylistys Jeesus sinulle. Aamen. Noustaan rukoille Isän. Herran siunaus. Herra, siunatkoon sinua, Israel, ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinua, ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinua.
kasvossa sinun puolesi ja antakoon sinulle rauha, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Aamen. Ja Herra siunaa Jerusalemin rauha. Aamen. Se on saliksi. Marjola psalmista 90, pari jaetta. Tuhat vuotta on sinulle kuin yksi päivä, kuin eilinen päivä mailleen mennyt. Tuhat vuotta on sinulle kuin yksi päivä, kuin öinen. Saisimme viisaan sydämen. Opeta meille, miten lyhyt on aikamme, että saisimme viisaan sydämen. Tuhat vuotta on sinulle kuin yksi päivä, kuin eilinen päivä mailleen mennyt. Tuhat vuotta on sinulle kuin yksi päivä, kuin öinen.